No eihän se sen kummempaa kuin millään mullakaan. Näähän on hemmetin hienoja ajaa nämä koneet. Että eihän siinä on niinku. Autolla, mitä mä oon ajanut niinku nopeuskokeita ja ennätyksiä, niin se yleensä ajetaan ihan suoralla, että niillähän ei kiihdytetä niinku kaarteista. Se on se haastavin, että saa sitä kaarteista kiihdytettyä vauhtia. Koska se on aina kaikkein pahin, koska se pyrkii kuitenkin sutimaan ja luistamaan niin, että saa siltä riittävästi vauhtia. Se on siinä haasteellisin. Ajetaan ja katsotaan, mitä pystytään ajamaan. Sitten se näkee, onnistuu tai ei, tai kuinka kovaa yleensä päästään. Tällä koneella me voidaan vaikuttaa kaikkiin näihin moottorinohjaajan yksikön parametreihin ja sitä kautta vaikuttaa moottorin toimintaan ja säätää moottorin toimintaa. Tässä on tämän koneen tällä hetkellä käytössä oleva ahtopainekartta. Moottorin puolesta meillä on ihan vakiokone, mikä tulee meillä tuotantolinjalta, että ainoastaan softaa ja parametreja on säädetty ja sillä tavoin kasvatettu moottorin tehoa. Nokian renkaat tarjoaa asiakkaille maailman parhaita talvirenkaita ja tässä on yksi niistä. Täällä pohjoisessa olosuhteessa kehitetty hakkapelitä TRI. Ja näiden kehitystyö vaatii testaamista ääriolosuhteissa ja äärirajoilla ja sitä me oikeastaan ollaan täälläkin tekemässä. Joo, ei niinku pienet kierrokset ja lähdettiin, että kehotaan pikavaihteita. Eka pikavaihteen vaihto niin ilman kuormaa, niin scratch. Joo. Se tuli vain tiensä päästä. Ruvetaan tekemään nyt remonttia ja... Se nimittäin meni ihan 1500 kierrosta ja sillä alla tuossa lähti 50 metriä päästiin, niin Tässä mentiin nyt sitten 109,045 eka kerta ja 109,842 toisella kerralla. paljon kovempaa ei vaikka mitään ruuaisi, niin kun sä et saa tuolta tulonopeutta ei pysty ottaan, kato massan paino on niin kova, niin se kaaren nopeus, ei tuo suora nopeus on mitään niin kuin sillä lailla. Sehän menee kuin juna. Tarvitsee muuta kuin naureskelee. Mutta siis kaaren nopeudet, sillä pystyy ajamaan kuitenkin, tiedät sä aivan luonnikkaasti niin kuin kaaren. Se on aika hienoa. Siis. Tänä aamuna on pieniä teknisiä haasteita koneen kanssa. Myös rata osoittautui hieman liian tiukas meidän tavoitteisiin, mutta siitä huolimatta me ei tästä vielä lannistuta, että homma jatkuu. Päivällä oli tosiaan rata meille vähän liian tiukka, niin päätettiin aurata tähän uusi rata ja huomenna ajetaan tässä uudestaan. Tässä Suomessa valmistettu Valtra T234, meidän uusin malli. Suunniteltu pohjoisiin oloihin, olipa nopeus mikä tahansa. Nyt voi tulla. Nyt voi tulla. Tätä 28 keskinopeus. Olisiko mitään järkeä ottaa tää eka veto uudestaan, saadaan siihenkin yli 130 nopeus, niin saadaan reilu tulos. Sata 30,165 keskinopeus. Kahden viimeisen veron keskinopeus 130,165. Eikö se ole ihan hyvä? No. Kiitoksia. Ne on siinä. Kunnon kamppeet ja kunnon vehkeet. Kyllä kuljettaja. Joo. Mä sanoin. Oliko se nyt parempi? Joo. Ei nyt ole mitään.
hyvin sujuu, että ensin tietenkin kun ei ollut ihan hajua, että mitä ja miten lähtee ja kuinka pitoo, kun on nolla keli, mutta kyllä rengas toimi hienosti ja kyllä traktorikin todella hyvin. Kyllähän se aina mieltä lämmittää kuitenkin. Mäkin olen autolla joskus tehnyt joitain maailmanennätyksiä ja nopeudessa ja jäällä nimenomaan, niin nyt eka kertaa traktorilla, niin veikkaisin, että ei se kuitenkaan tähän jää, mutta tää oli ihan hieno.